bene. 0-1 vieras, joo. Silmäpussia oikeaan kylkeen tällä hetkellä. Mutta se nyt ole Peitsillä paikka. Ja laukoo pallon maaliin tässä, kun me ihmetellään, mikä Zolamees on Go Seedikselle, Go Seedik. Kuunho on hyvin teinää Vidjeskukille. Ja Vidjeskuk maata pitkä ja siinä on paikka ja näin! Peitsil! Paitsille sinne selätäksi, nyt pääsee Pointsin paikkaan ja laittaa pallon oikean alakulmaan ohi Johannes Vettinen. Se on 0-3 vierailijoille. Siinä nautitaan tästä ihan täysin tietauksin ihan loppuun asti. Kaikkea voi vielä tapahtua, nyt pelataan tasapienteen taas. Ja se näki kyllä, että tahan se kuuluu. Oli tyytyväinen tuo punaisen. Ja nyt tulee sitten Peitsin. Peitsin pitää pallon äkkiä ja näin. No, 4. Keskity lähtee, tulee.